Nonni, se on sitten jälleen kerran Zoikki täällä ja mä nyt sitten jatkan tätä minun Bad Company 2 videoiden sarjaa ja tällä kertaa ollaan niinku tällaisessa sniper-tunnelmissa, eli multa pyydettiin tätä tämmöstä sniper-gameplaytä, niin valittiin sitten tuolta parhaimman pulttilukkokiväärin, minkä sieltä löytyy, eli M40 ja snipailen täällä, sitten saatiin hitmarkeri siitä ja killi siitä, noni. Joo, eli tää ei oo hardcore-servo, että täytyy yleensä ampua 2 kertaa tästä heduun, ja tää on tosiaan Vietnamin paras sniperi, ja voi pemppu, siellä on, nyt täytyy mennä puskaa, siellä on helikopteri, niin joo, mutta mä en muista tän kentän nimeä, että sitä mä en vois teille kertoa, tai ehkä se selviää jossain vaiheessa, tuolla on tankki tosiaan, ja juu, ja Murmeli C kanssa tosiaan pelailtiin tätä eilen ja pyysi minulta tätä sniper gameplaytä ja hänkin vietä minusta ihan piakkoin, niin tulee tästä sitten vähän enemmän videota, mutta siellä on helikopteri siellä oli helikopteri, että mahtaakohan noi tyypit mennä niinku sinne päin. Täytyy vähän kattoa nyt sitten. Hitmarkkeja tulee, mutta ei vaan tappoja. Mihin se yksi tyyppi mahtoi mennä? Ja sieltä tuli taas yksi tappo. Sitä oli varmaan vähän ammuttu, kun tappoi yhdestä. Tai en tiedä, olinko sitten niin lähellä, mutta killi kummiskin. Tää on musta jotenkin mukavampaa tässä Vietnamissa snipailla, kun virkoista voi tolleen vähän ottaa suojaa. Jaha, nyt kaveri ampui sen tyypin siitä, mutta nyt minut ammuttiin, mutta hänet kai sitten nähtävästi ammuttiin kanssa. Mutta 2-1 niin lähti hyvin tosta score nousemaan ja tosiaan älkää odottako multa mitään kodimaista gameplaytä, koska ei tässä oikein, te tiedätte varmaan itsekin, että ei Battlefieldissä hyvä score on eri asia kuin Bäfässä hyvä score, mutta ei kun siis kodissa hyvä score, mutta missä siellä oli yksi tyyppi. Siitä lähti critical kill assisti, sieltä nähtävästi tulee tankki. Sieltä tulee tankki ja siellä näyttää. Menikö tonne joku tyyppi? Se näytti niinku siellä olisi ollut joku tyyppi, mutta ei kai sitten ollutkaan. Tuolla on tyyppi ainakin. Oi pem. Mitäs helkkaria? Uhuja. Ja tosiaan tässä noin aseet tappaa tosiaan vähän nopeammin, että vähän tehokkaampia aseita on. Et en tiedä näkyykö se noissa snipereissa, mutta ainakin noissa assault-rifleissä aika voimakkaasti. Assault-rifleissä aika voimakkaasti näkyy toi damage boostaus. Ja nyt mä ammutan ihan koko ajan. Enkä tiedä yhtään kertaa mistä. No siellä ainakin puskas oli joku. Jepulis puskassa oli joku ja toivottavasti tästä tosiaan kuuluu sitten kans jotain tästä mun pelailusta, koska äänet nyt on aika lujalla tässä. Koska noissa MV3 videoissa ja Saints Row videoissa äänet oli taas sitten aika niinku, äänet oli aika hiljaisella, niin mä nyt sitten pisti kunnolla ylöspäin ja joo, toi oli paha virhe. Ois pitänyt katsoa vähän tarkemmin missä niitä on, mutta joo. 50 levelinenkin oli vielä. Tosiaan tossa tommonen auto niinku mikä, tai tommonen normiauto, mihin on vaan pistetty tommonen light machine gunin katolle ja siellä oli muutama tyyppi, mutta en taida saada niitä ihan tähtäimen sisäpuolelle. Joo, tästä varmaan nyt tulee aika semmonen mielenkiintoinen ja vaihteleva gameplay, koska en oo... No Bäfä kolmosesta mä oon sniperilla tehnyt aika paljon pelailua, mutta... En tossa Bad Company kakkosessa sitten.
Ja on tässä nipaaminen vähän erilaista silleen tohon Bafa 3 verrattuna, että... No tietenkin tää aika nyt siihen vähän vaikuttaa, että se on vähän semmoista modernimpaa verrattuna tähän Vietnamiin. Vähän nyt... Ammun vähän niinku liian myöhään. Oho. Oi. Ois pitänyt kattoo. Ottaa pislaa vähän aikaisemmin esiin, mutta se oli aika skillityyppi. Joo, mutta ollaan tosiaan tokana meidän tiimistä. Pysytellään tällä kärjetuntumassa, kun... Vaikkei noita... Niinku oteta paljon noita... Mitäs nää nyt on? Ei oteta paljon näitä... Mitä pitäisi ottaa noita beissejä, niin... Silti pysytään tuolla skorella ihan hyvin. Nyt näyttää vähän hiljaisemmalta. Kattelen tonne C-baseille, että jospa sieltä löytyisi joku uhri, mutta... Ei. Mennäänpä vähän lähemmäksi katsomaan tilanteen vakavuutta. Aham. Siellä. Mennään tästä sillan ali. Sillan ali ja... Siellä on nähtävästi viholliset tankki. Koitetaan, jos me päästään tämän taloon ehjänä, niin... Joo, tota... Joo, siellä näyttää... Siellä oli tyyppi ja saatiin hedu siitä ja... Tankki on tosiaan tuossa ihan edessä, niin... Joo, se sai meidät siitä. Ei, kun se olikin XM22, eli toi Light Machine Gun, joka sai minut. Joo, mutta... Jatketaan me tota snipaamista omassa rauhassamme ja... Täällä ei näytä olevan ketään, paitsi omapuolalaisia, niin tota... Jos mennään vaikka tonne B:lle sieltä, ne... Sinne niiden spavni olisi varmaan siirtynyt, tai ainakin ne spavni sinne kovalla urakalla. No toi tyyppi oli aika melkein kuollut jo, kun meni noinkin kaukaa yhdellä tapolla. Tai yhdellä shotilla ja... Nyt siellä B:llä onkin sitten vähän hiljaisempaa, että... Jos me sit toi juostaan sinne ja... Kattella... Noin, siitä seinän läpi saatiin se. Ja pronssitähti tolle. Pronssitähti tolle. Misäs se nyt on? Tais kuolla. Tai sit ei. Joo, me mennään tästä nyt tien yli. Mennään tästä tien yli ja katsotaan, jos se tyyppi olisi sittenkin jäänyt eloon. Ei näytä siltä. Mortari taisi tehdä työnsä. Jep. Ei näy ketään. Tuolla on helikopteri. Päästäisikö me ekaa kertaa ohjaamaan helikopteria? Jospa me mentäis vaikka johonkin squadiin ja... Ei! Höh, mä olisin kato mennyt squadiin ja sitten sitä kautta tota, ottanut squadilaiset mukaan, mutta ei sitten voinut mitään. Tämä herra pöllii meiltä tämän helikopterin ja tota... Siellä näytti oleva tyyppi. Joo, siellä oli tyyppi ja se me saatiin se ihan mukavasti siitä ja... Sielläkin oli tyyppi, saatiin sekin. Ja sielläkin oli tyyppi ja me saatiin sekin ja... Nyt me varmaan... Räjähdetään, ei kun kuollaan, joo. Mutta siitä saatiin 3 killia hienosti putkeen. Sieltä... Joo, tästä kehkeytyykin ihan hyvä gameplay. Ajattelen, että... mä otan nyt ihan vaan minkä gameplay mä saan tästä ja vaan näyttääkö sitä tätä snipausta, mutta... Kaiken lisäksi tästä tuli ihan mukava tämmönen pelailu.
Joo, mutta katsotaan sitten. Katsotaan sitten. Jospa löytyisi muutama lisätyyppi. Helikopteri. Ajattelen aina, että saisi tuo ohjaaja, mutta en ole kyllä kuin kerran saanut. Ja sitäkään en Vietnamissa, vaan tuolla ihan normi Bad Company puolella. Jaha, se nyt soi puhelin. Se oli toi Karsu, Murmeli C soitti, varmaan pyytää Skypeen, mutta eiköhän se ihan hyvä syy ole sanoa, että mä kuvaan. Eikös toi ole sitten varmaan oma puolueen, kun jää tuolla tyyppi. Tuolla on tyyppi. Saakeli, joku sniperi ampuu meitä. Tuo sniperi nähtävästi, joka ammuttiin. Kyllä erittäin riskialttiissa paikassa, mutta täytyy vaan mennä eteenpäin ja tulis. Ja siellä oli tyyppi, mutta taas joku oma puolella ne sai se. Tällä kertaa sillan alla ei ollut ketään, mutta missä? Sitä. Tämä matsi kyllä hävitään aika sata varmasti, koska olemme 44-208 häviöllä ja menee koko ajan alemmas noin helkut tosta. Siellä oli tankki. No niin, nyt sitten tulee minun paikkani ampua ihmisiä. Niin. Sieltä lähti kaksi tyyppiä tuolta autosta. Critical kill assist. Mistä hyvästä? Oi, siellä tankki. Joo. Toi oli jotenkin odotettavaa. Mutta 18-8 ihan hyvällä skorella mennään. Ja tiimistä ollaan tokana, että ollaan kyllä silti työmme tehneitä. Ja nyt sitten se tyyppi laskeutui tonne. Katsotaas. No niin. Oi, granaatti heitin. Tuommoinen Black Opsista tuttu Thumperi. Erittäin ärsyttävä ase. Joo, mutta voitais koittaa tuolla tankilla saada nyt tähän loppuun muutama killi, koska ei ole noilla vehikleillä pelattu paljon. No ei osuta helikopteriin. Jaa, että helikopteri oikee, ja nyt tuolla tietenkin heti on repairaamassa tyyppi tuolla sisällä. Mutta tämä peli kyllä on tässä nyt ihan putkessa nyt sitten varmaan. Heti kun tuo viimeinen enokin lähtee tuolta. Ja siitä ilotulituksia vähän. Noin.
Joo, eli tämmönen tota peli. Tää meni ihan hyvin minun puolesta ainakin ja toivottavasti tykkäsitte. Toivottavasti tykkäsitte ja tässä oli sitten Murmeli selittämä hänen pyytämä sniper gameplay ja näitä tulee varmaan sitten lisää, kun Mister aloittelee ja Murmeli se itsekin hankkii tän viettämiin. Ja jos haluatte pelaamaan meidän kanssa, niin lähettäkää vaan kommentissa viestiä, että Skype-nimi tai tämmöstä, koska oli kyllä ihan mukava pelata päivää kavereidenkin kanssa ja katsojen kanssa, että 20-10 oli loppuskore ja se on moro.